Vai että terveyden niskanaksa duksia. Just niitä. Say what? Oikein hyvää päivää katsojat. Suurluuseri Roni tässä taas reagoimassa suurmestari jakso vitosen tehtäviin. Joo, ensinnäkin tähän alkuun pahoittelut siitä, että moni teistä oli laittanut viestiä, missä te pyysitte, että voisinko mä tehdä noihin aikaisempiin suurmestari jaksoihin reagointeja. Mä tein ykkös- ja kakkosjaksoa, mutta en kolmoseen ja neloseen. Ne kaksi jaksoa just tuli silloin, kun mä olin poissa somesta henkilökohtaisista syistä, joten sorry, en mä sitten viittinyt jälkikäteen tehdä enää mitään reaktioita niistä, mutta kuulkaas rakkaat katsojat, tänään reagoidaan jaksoon numero 5, mikä oli ehdottomasti tähän mennessä kaikista jaksoista mun lemppari. Että käydäänpä läpi yhdessä, että mitä kaikkea se Ronipoika tällä kertaa oikein keksi. Ja tosiaan, jos ja kun haluatte nähdä koko jaksot, ne löytyy C-Moreista, MTV-palvelusta sekä sunnuntaisin 20.00 MTV3-kanavalta. Ja vielä yksi erittäin tärkeä juttu ennen kuin mennään reagoimaan. Oletko sinä, juuri sinä siellä ruudun toisella puolella, 7-12-vuotias lapsi, jolla on ahdistunut kautta turvaton olo? Jos vastasit kyllä, niin mene ihmeessä sivustolle www.apu2uulla.fi. Siellä löytyy SOS Lapsikylän sosiaalialan ammattilaisia sekä koulutettuja vapaaehtoisia aikuisia, joille sä voit kertoa luottamuksella sun huolesi. Muistakaa ylipäätänsä kaikki puhu rohkeasti, miten te oikein voitte, etenkin näinä poikkeuksellisina aikoina. Kenenkään ei tarvitse olla yksin. Joo, ei muuta. Siihenkin löytyy linkki tuolla descriptionissa. Eiköhän mennä sitten reaktion pariin. Kulkee tippulatti alle. Voi pylly, vaikka nyt mä klikkasin jotain ja kaikki meni jumiin. Tuomas, tuu apuun! Aini, mä oon yksin täällä toimistolla päivästä toiseen. Lähetään sitten vaikka ihan esittelystä lähtien. Internetissä jotain videojuttuja puhasteleva Roni Bakka. Se olen minä, se olen minä! Taas, niin kuin joka jaksossa, meidän piti tuoda jotain meidän oman elämän arvoesineitä. Ja tällä kertaa kategoriana oli kaikkein parhaan paristoilla toimivan esineen. Joo, tota noin. Ei mulla oikeastaan ollut mitään semmoista vähänkään kiinnostavaa paristoilla toimivaa esinettä, niin mä päätin tuoda kaikki akut loppuun totta kai. Tämmöseen sähköskeitin. Roni, mä haluaisin palata tuohon sun äskeiseen lauseeseen. Voi ei, onks kaikki akut loppu? No kun ohjaa, niin sitten on tää laite, niin mutta meidän piti tuoda paristokäyttöinen esine. Kai tässä nyt patterit on. Voi ei, voi ei, taas nolla pistettä, taas nolla pistettä. Siis tässä kohtaa mä muistin sen, että mä olin ennen jaksoa sanonut itselleni, että Roni, muista, kun sä esittelet sen sun esineen, niin älä vaan mainitse vahingossakaan sanaa akku. Ja sit kun siitä oli akku lopussa siitä skeitistä, niin sit mä sanoin siinä jotain, että akku lopussa vai mitä mä sanoin? No niin, kaikki akut loppu. Kaikki akut loppu. Ah! Toi olisi ollut niin hyvä, mä olisin ihan varmasti saanut eniten pisteitä, jos mä en olisi paljastanut, että se ei toimi paristoilla vaan akulla, mut. No mennään sitten ensimmäiseen tehtävään kartanolla, jos siellä menisi pikkasen paremmin kuin tuolla studiopuolella. Ja. Eli pihalla oli kiuas. Heitä löylyä kiukaalle mahdollisimman kaukaa. Suoritus hyväksytään, jos kiuas sihahtaa. Aikaa on 20 minuuttia. Kauimpaa onnistuneen suorituksen tehnyt voittaa. Aika alkaa nyt. Noin. Mitä te oikein tekisitte? Kommentoikaa alle. Teillä on siis 20 minuuttia aikaa heittää tohon kiukaaseen mahdollisimman kaukaa vettä. Ja nyt tää tietokone jumittui Jensban erittäin kauniiseen ilmeiseen anteeksi. Ja mä yritän tähtää ihan jumiin anteeksi. Enää on jäljellä Roni. Noni. Okei. Okay. Löylyä pitäisi heittää mahdollisimman kaukaa. Joku vesilinko. No joo, mennään vajaa. Siellä varmaan löytyy jotain. Tämä oli sen suhteen aika erilainen tehtävä, kun oli 20 minuuttia aikaa, että oli oikeasti aikaa miettiä, että mitä oikein tekee. Kun normaalisti oli joku 2 minuuttia tai 1 minuuttia aikaa tehdä, niin sitten piti vaan niinku saman tien keksiä jotain ja suorittaa se. Ja jos se menee pieleen, niin sitten voi voi. Joo. Voi kuule, sä tulet olemaan niin ylpeä musta, kun mä olin kerran fiksu. Kaksi aikaa. Joo, tää on parissa minuutissa valmis. Ehkä. Mä haen 3 keppiä. Okei, 10. Jeesus teippiä, niin kuin aina joka tehtävässä. Ja löylykauhan. Miten tää teippi nyt tälleen meni? Tää jakautui kahtia.
Joo. Mulla meni varmaan joku 5 minuuttia tehdä toi kone. Nyt. Kai sit toi on. 10 sekuntia. Nyt. Kova. Kova. Oi, että vieläkin iskee kylmät väleet. Mä olin niin ylpeä itsestäni, että toi toimi. Eli mä rakensin kolmesta kepistä ensin semmoisen paikan, mihin mä laitan sen löylykauhan, ja sitten mä kiinnitin siihen löylykauhan toiseen päähän narun, ja toiseen päähän laitoin vettä, missä on se kuppi, ja sitten menin kauas ja vedin narusta, ja se vesi lensi sitten toiselta puolelta niin kuin sinne kiukaseen. Kyllä meikä on semmonen MacGyveri. Sitten kun mä olin niin fiiliksissä tästä mun suorituksesta, mä sanoin... Erittäin hyvin, että jos tollain voittoa tuu, niin en mä tiedä. Ajan vaikka parra ja viikset pois. Vähän selkeä juttu. No! Roni, kuulinko mä lauseen, jos tällä ei voittoa tuu, niin ajan vaikka parran ja viikset pois? Joo! Voi pojat! Siis... Mä olin ihan varma, että mun suoritus tulee olemaan heittämällä paras. Kukaan ei pysty lähellekään siihen, mutta Jukka oli onnistunut saada ihan sairaan hyvän tuloksen kanssa. Niin yhtäkkiä mä olinkin, että voi vitsi, tää tais mennä pieleen. Joo. Sähän oot sanojas mittainen mies, eikö niin? No katsotaan hetken kuulua. Niin se on tilanteen mukaan. Tilanteen mukaan. Pilvi, mikä oli Ronin tulos? Ronin tulos oli tasan 48 metriä, eli ylivoimainen. No mä voitin sitten Jukan lopulta 3 metrillä, muistaakseni. Sori, mä nyt spoilaan tälleen, mutta ehkä se olisi muutenkin spoilaantunut, kun mun on seuraavissa tehtävissä edelleen parta. Mut joo, lähellä käytiin kyllä, voi apua siis. Vitsi, mun sydän jyskytti rinnassa. Hypätään sitten tehtävään numero 2, joka oli ehkä koko sarjan mun lemppari tehtävä. Tää oli siis niin hulvaton ja niin outo, että no... Katsotaan, että mitä siinä piti oikein tehdä. Astuttiin huoneeseen ja siellä oli vain joku mies. Selvitä tarvittavat tiedot virolaiselta rakennusmieheltä. Katkeutta ainoastaan annettuja apuvälineitä. Aikaa on 10 minuuttia. Eniten oikeita vastauksia saanut voittaa. Aika alkaa nyt. Mä arvasin tuosta Terestä, että tämä on niin varma. Mä olin vielä Estonian Business Schoolissa, mun pitäis nyt osoittaa. Eli meidän eessä oli 12 kysymystä, mihin meidän piti saada vastaus täältä mieheltä, ja hän ei tehnyt mitään muuta kuin puhu viroa meille. Katsotaan ensin, että miten tästä tehtävästä suoriutui Jenni, Mikko ja juuri täältä Estonian Business Schoolista näitä viron kielen taitoja hankkinut Roni. Kaikkihan siis luuli, että mulla on hirveä etulyöntiasema, kun mä olin opiskellut Estonian Business Schoolissa, mutta se, että mä opiskelin siellä käytännössä meinasi sitä, että 2 vuodessa käytiin Virossa 2 päivää ja sitten muuten me opiskeltiin Helsingissä englannin kielellä. Mikään ei ollut viroks, eli siis mä en osaa mitään viroks muuta kuin aita, ei kun äitä, aita, eli kiitos. No joo, katsotaan miten meni. Missä sinä asut? Korusmajassa. Korusmajassa? Se ei varmaan mikään kaupunki. Ei. Se on maja. Korusmaja. Aa, oma kotitalo. Korusmaja. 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 Mikä se voi olla? Rivitalo? Ei. Kerrostalo? Ei, pia. Joo. Mitäs sä ottaisit mukaan autiolle saarelle? Noa. Mikä on noa? Anteeksi. Noa. Mitä? Aa, joo, joo. Joo, niin mä nugaatan. Mikä lemmikki sun tyttärellä on? Okkaskera. Se. Mulla oli ihan sama ilme koko ajan kuin Jennillä. Mitä? Mitä sä sanoit? Hamsteri. Ei ole päris. Lähellä kuitenkin. Aika närillinen. Joo, okei, okay, eli sukulainen. Okei, okay, eli siinä. Ei mulla ole mitään ajoa, oliko toi sukulainen suomeksi vai ei. Päästä. Hiiri. Ei. Rotta. Suurempi. Rotta se on. Ei ole rottakaan. Se sitten joku siili. Jep. Ha, kato! Jees! Mikä on sun äidin ammatti? Lauhoitaja. Lähihoitaja. Ei, lauhoitaja. Lauluopettaja.
lauhoitaja. Hoitaja. Ja latu ja lauhoitaja. Tekeekö hän vielä sitä? Tärkeä kysymys, että tekeekö se edelleen sitä? Asianajaja. Ei. Menikö ihan pieleen? Joo. Siis toi oli niin hyvä, kun mä sanoin asianajaja, ja se oli vaan silleen, ei, nyt menee kyllä aivan pieleen. Totta kai tästä on leikattu vaikka kuinka paljon pois, niin mä vaan ehdotin sille vaikka ja mitä, ja se oli vaan ei. Hiihtäjä. Ei. Roskakuski. Ei. Tankotanssija. Ei. Kivimuurari. Ei. Jalkapallovalmentaja. Joo. Mut kyllä meillä tietyllä tavalla jotenkin synkkas sen tyypin kanssa, vaikka me nyt ei puhuttukaan samaa kieltä. Hän on korjaavaa. Tai hän puhui suomea, mutta mä en puhunut viroa. Oi, toi oli niin mukava tyyppi. Niin mukava tyyppi. No, ei kai siinä enempää ole läpikäytävää. Eipä tossa nyt oikein voinut tehdä mitään muuta eri tavalla kuin vaan kysyä ja koittaa sitä sitten tulkita, että mitä se oikein sanoo. Sitten seuraavaa tehtävää, ja tääkin on siis aivan hulvaton. Tullaan huoneeseen, missä on ananas, veitsi, leikkuulauta ja tämä ananas itseesi tai yllesi. Sinulla on 15 minuuttia aikaa toimia. Tämän jälkeen tuomari yrittää arvata, mihin olet piilottanut ananasta. Eniten vääriä veikkauksia saanut voittaa. Aika alkaa nyt. Ei, tulee vaan niin häröjä ideoita, että pitää vähän miettiä, mitä nyt tässä viittii. No tästä näkyy kaikkien suoritukset, mutta mitä mä tein? Mä itse söin tuon keskiosan sen takia, että sitä oli vaan vaikea piiluttaa minnekään, niin parempi vaan vetää mahdollisimman paljon pois siitä. Eihän tässä huomaa mitään eroa. Kun mä olin leikannut sen keskusosan pois ja syönyt sen, niin mä laitoin sen reunan sitten tuohon mun hauiksen ympärille, että sitä ei sit huomaisi, kun se on pikkasen isompi. No mennään sitten siihen kohtaan, kun pilvi lähtee arvaamaan, että missä niitä oikein on. Mä päätin kävellä tohon silleen tosi epäilyttävästi, että sitä olisi kaikkialla, niin sit sillä menisi veikkauksiin ihan turhaa. Ensin mä pidin kädet niinku selän takana, että sen pitäisi veikata, että onko mun käsissä jotain, ja sitten ei ollut. Taas kerran, kyllä se Roni on fiksu! Oikeessa lahkeessa tuolla alaosassa. Kattokaa tää. Onhan siellä. Mun sukat. Mä siis laitoin mun tonne housujen sisäpuolelle semmosen kunnon sukkamytyn, että sit se näkis sen niinku selvästi ja sit se veikkais sen ja sit siellä ei olekaan sukkaa. Okei, kaikki te varmaan olisitte tehnyt samalla tavalla turhamäistä olevan jotenkin erityisen fiksu. Kädessä täällä. No, se löysi sitten mun hauiksen ja olin mä näin mä laittanut myös tonne paidan sisälle kaikki jämät, koska mä ajattelin, että vatsastakaan ei näe, että siinä on pientä semmoista pömppöä. Ja mä ajattelin myös, että eihän pilvi missään nimessä viitti sanoa, että onko sulla vähän maha jotenkin isompi. Se olisi töykeätä sanoa tolleen. No mut joo, tääkin oli tosi kiva tehtävä ja meni ihan ok. Kommentoikaa alle, että mihin te olisitte piilottanut sen ananaksen. En mä kyllä tiedä, mihin mä olisin voinut laittaa, että se olisi ollut vaikeampi löytää. Varmaan tyyliin just jonnekin korvaa, mut ei sinne mahu. Nenää. Joo, vitsi, miksi mä olen laittanut nenää? En mä keksi varpaiden väliin. Ei kun sekin näkisi, kun ottaa kengät pois. Tässä kuitenkin oli tämän jakson tehtävät. Vielä kerran erittäin kiva kuulla, että tekin olette tykännyt tästä ohjelmasta. No joo, ei mulla muuta. Mun nimi on Roni Back. Kiitos kun katsoit videon. Kaikenlaista mielenkiintoista on kuulkaas luvassa tänne YouTuben puolelle lähitulevaisuudessa, joten en mä tiedä, painakaa tilausta, jos ette mukaan vielä oo painanut. Mulla onkaan pikkasen ääni mennä. No ei kai siinä. Yes, moi moi!